Iversa. Ja aika hyvä lähde myöskin Privalova lähtee liukkaasti liikkeelle ja nämä kaksi taistelevat, mutta Privalova loukkaa jalkansa ja Divers syöksyy ylivoimaiseen 7.05. Muista ei ollut vastusta tällä kertaa. Tässä näin katsotaan nyt, missä se tapahtuu. Näin, siinä alkaa tuntua ja nilkka näytti ikään kuin pettävän. Ja Divers karkaa muilta selvään voittoon. Sturup taitaa olla Privalovalla ja juoksu loppui käytännössä siihen. Ja Divers 7.05. Dramatiikka sisältyy pikamatkoihin aika usein ylimääräisenä mausteena. Nigerian Aliu joutui miesten välierissä poistumaan radalta kahden vilppiläisen jälkeen. Nyt Irina Privalova sitten menettää pelinsä loukkaantumiseen kesken juoksun, vaikka joka on tottunut.